Moikka! Tässä videossa mä teen ilmoitusvideon osa 1 ja ei vaan kun mennään videoon. Aloitetaan ihan ensimmäisestä ilmoitusvideosta. Ensimmäinen oli se, että alkaa tulla tosi paljon maideita, koska mulla on arkipäivisin aika paljon tehtävää, että mä menen esim. Kouluun, sit mä menen vaikka leikkipuistoon, niin mulla on nyt aika paljon silleen tehtävää, niin sit voisi tulla teille nyt aika paljon kiintoisaa. Ja niin. Ja joo, mä leikin nyt slaidilla. Samalla kun mä kuvaan tätä videoa. Ja joo. Mun piti laittaa tää nyt hetkeksi tälleen tummaksi, koska anteeksi jos mun sormia saattaa näkyä tässä esim. Tälleen. Mut joo, elikkäs rupeaa tulee aika paljon maideita. Kakkosasia on se, että mulla on tosiaan puhelinlaturissa, niin sen takia tässä on tää ärsyttävä juttu, mutta kakkosasia oli se, että meille tulee nyt koiravideoita ja se ensimmäinen koiravideo Helinästä mä voin linkkaa sen alas, jos mä muistan. Varmaan kyllä muistan. Mä yritän linkkaa sen tämän videon alas. Mä osaan kyllä, mutta mä en muista, miten se tehtiin. Ymmärsitte, niin tulee paljon koiravideoita. Jos et ole vielä katsonut sitä koiravideoa, niin tsekkaa se nyt nopeasti ennen tätä videota. Slime-videoita tulee tällä viikolla varmaan vaan 2. Anteeksi erittäin paljon, koska mä en enää kauheasti tehnyt slimeja, niin tulee nyt vaan 2 tällä viikolla ainakin. Niin katsotaan, jos ensi viikkona tulee jotain slime-videoita tai vähän enemmän. Laita vaikka kommentti, että haluatko sä slime-videoita, että miten niitä pystyy tehdä ja niin pois päin. Ja enää vika, eli 3. Se, että kesälomalla ei tule videoita melkein yhtään, koska me halutaan nauttia kesälomasta, että vihdoin viimein on kesäloma, että saa olla rentoutunut eikä tarvitse koko ajan esim. Raahata puhelinta, että me tosiaan nyt mennään kauppaan, että ei tarvitse kuvaa ihan koko minne sattuu, mutta kyllä sinne kumminkin tulee esim. Jotain 3 tai 4 videoa. Ainakin tulee 1 yllätysvideo, jos mä nyt vaan laitan sen YouTubeen. Oho. Ja Onakin tekee tosiaan omiakin videoita, mutta sen sit me tehdään kans yhteisiä, mutta älkää ihmetellä, miksi meidän kanavan nimi on Sonja Heinonen, eli Sonja on mun nimi ja Heinonen on mun sukunimi. Me vaihdetaan kyllä se jossain vaiheessa johonkin toiseen nimeen, missä Oonaakin huomioidaan. Et siinä ei lue mun nimi, vaan Oonan ja mun. Mutta joo, tällainen slime tosiaan tää on. Nyt tässä oli tää video. Me nähdään seuraavassa videossa ja tää naru on koko ajan tässä tiellä, mutta nyt yritän pitää sitä. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!